Ja lisää ostoksia. Mä äsken kuvasin Helsingin ostokset. Mä en taas tiedä, mihin järjestyksessä nämä tulee ulos, mutta Helsingin ostokset on tulos erikseen. Ja sitten nämä muut ostokset erikseen. Eli mä tilasin jokin aika sitten tuolta, tuon niminen kuin iHerb.com. Ja mulla on sinne sellainen linkki, että ekasta tilauksesta saa 5% alennusta. Mä jätän sen tuohon alle. Ja mäkin hyödyn siitä sitten joitain senttejä, että jos haluaa sitä käyttää, niin olkaa hyvät. Eli tilasin tällaisen sivellinsetin ja hinnat olisi taas kivat. Niitä nyt ei ole, mutta tämä on siis Real Techniques. Ja tosiaan tällainen, oliko tämä joku Deluxe Gift Set ja Collectors Edition, eli täällä oli sitten muutama tuollainen erikoissivellinkin, mitkä on vaan tässä paketissa ilmeisesti saatavana, niin nuo exclusive siveltimet. Ja mä taas näytän näitä nyt livenä. Tai siis pois paketista oikein. Ja täällä oli sitten tällainen ihana vielä tällainen vissiin niin kuin meikkipussukka. Mitäs täällä luki? Lukiks täällä mitään? Tuolla luki. Joo, eli tää on exclusive Glam to Go Clutch Stores Prices for Touching up your look on the go. Joo, eli suomeksi meikkipussukka. Lyhyesti sanottuna ihana tällä valkoinen. Tuskin on oikea nahka, koska nämä on mun mielestä niin kuin vähintään eläinystävällisiä, että luultavasti ei ole oikea nahkaa, tai olen melko varma, että ei ole. Tällainen ihan tavallinen pussukka. Täällä on ihana hopea, tällainen kiiltävä vuori, ja sitten tuonne, kun sen saa napsauttaa, ja täällä pysyy sitten pussukat, siveltimet turvassa. Ja nämä on tosiaan tämän näköisiä. Tässä oli ihania. Ihania. Tälle mä tiedän ainakin heti tulee paljon käyttöä. Mä käytän tuon kokoisia paljon. Samoin tuo luomiväri ja sitten tällekin löytyy varmasti, että tällainen mulla ehkä jo on. Ja sitten tää on niinku meikkivoiteelle. Mä en yleensä siihen käytä sivellintä, mutta voin nyt kokeilla. Ja sitten mä otin näitä lisää. Mä oon tykännyt ihan super paljon. Tää on kans tuota Real Techniques-sarjaa, niin Miracle Complexion Sponge, eli meikkisieni. Ja tosiaan siinä on eri kohdat sitten tuossa sienellä eri kasvojen kohdille. Ja tämä maksoi jotain 10 euroa. Ja täältä Suomesta saa niin kuin yhden kappaleen kympillä, sieltä sai kaksi. Että suosittelen tätä kyllä todella lämpimästi. Tällä meikkivoide, kun se laittaa tällä, niin ihan sama. Voi käyttää vaikka jotakin halpismeikkivoiteita. Sitten mä haen tuolta, mulla on tuolla vähän lisää tavaraa. Eli Lapuan Seppälän kävin tyhjentämässä. Siellä oli niin huikeita tarjouksia, että ei vaan voinut jättää sinne. Tää oli siis vitosen, josta sai vielä puolet pois, kun osti kaksi. Eli tälle jäi hintaa 2,5 euroa. Ja tää on vähän niin kuin little bit too much. Mutta mä katsoin, että nämä hörhelöt oli täältä takaa, vaan niin kuin ne on yhdessä nauhas kaikki. Ja ei ole mitenkään hirveän kovalla liimalla kiinni, että nämä hapsut saa pois, niin mä näen tässä niin kuin jotain potentiaalia 2,5 euron koruksi. Ihan ihana. Ja niitähän löytyi sieltä sitten lisääkin. Eli tää oli myöskin, hintaa jäi 2,5 euroa. Ja aivan ihana timanttia. Ja tää on niinku aika painavakin, että nää ei oo mitään ihan, siis onhan nää rihkamaa tietysti, mutta ei mitään aivan super rihkamaa, sellaista kevyttä. Nää on mennyt tuolla pussissa nyt vähän häjyyn kuntoon, mutta saanko esitellä 2,5 euron koru. Joitain näitä vielä jäikin sinne, että en mä ihan kaikkia ostanut, että
Kansi kyllä tosiaan käydä katselemassa ja timanttia myöskin löytyy tästä. Ja mulla ei ole aavistustakaan, missä mä näitä käytän, mutta eiköhän niille löydy. Ainakin videolla sitten, jos ei muuta. Sitten mä ostin tällaiset. Nämä oli oikeastaan sieltä niinku tyttöjen puolelta. Mutta nämä oli mulle ihan sopivat tällaiset vähän niinku ruusukultaiset. Ja nämä oli nyt sitten tuon 3 euroa muistaakseni. Niin tällaiset ihanat peiliarskat. Saattaa olla vähän lapselliset, mutta se on. Sitten mun, nämä oli mun tytölle. Me käydään samalla osastolla shoppailemassa, vaikka se on 3,5 ja mä oon enemmän. Niin se osti tällaiset itsellensä. Nämäkin oli 3 euroa. Ja sitten hän osti itselleen sukkahousut, tällaiset timanttirusetti sukkikset. Ja sitten täällä on vielä näitä kaulakoruja. Eli tää oli 3 euroa. Mä en muista, saikohan tästäkin vielä puolet pois, mutta ei maksa paljon. Kyllä oli 3 tai 1,5 euroa, niin ihania tällaisia päivän kakkaran näköisiä kukkia. Ja sitten vielä täällä on 2 pienempää korua. Nää oli 2 euroa ja olisikohan nääkin ollut sitten, että kun otti 2, niin sai niinku yhteensä 2 euroa. Mutta ihan super edullisia, ihania tällaisia pikkukoruja, tuollaisia herkkiä. Toisessa oli vielä pienempi tuollainen niinku pieni timantti tuolla päässä. Ja sitten pipo tarvii tosiaan kesällä. Tää oli 3 euroa kans ja mä en muista, saiko siitä, tästä ei varmaan saanut, mutta aivan ihana tällainen kultainen maalaus tässä. Niin kyllä se tulee talvi ensi vuonnakin melko varmasti, jos saa hengissä olla. Sitten isojen tyttöjen puolelta löysin tällaisen, tää oli niinku orgaaninen, organic cotton. Ja tää oli 5 tällainen valkoinen toppi, kuten näette. Ja mä otin 2 näitäkin, niin ne sai niinku yhteensä 5:lla. Ja mä unohdin vissiin, mä ostin 1 varkutkin sieltä taas, mutta sellaiset ihan aika tumman siniset ja ne oli hyvin stretch-pitoiset, niin mahtuvat hyvin, ovat sitten mukavat päällä. Ja täällä oli vielä 1 5 paita. Tää oli ihana tällainen tosi niinku leijuva matsku ja tässä oli kaunis tällainen V-aukko. Ja tosi ihanaa matskua kesäksi. Hihoissa oli tällaiset käännökset, että muuten on ihan takaa ehkä vähän pidempi kuin edestä. Ja seuraava. Ja kuten kuuluu jo perinteisiin, niin ostosvideolla viimeinen paikka on aina tuo Veljekset Keskinen, Tuurin kyläkauppa. Ja sieltä mä ostin näitä hiusmaskeja, koska nämä oli, olikohan nämä vähän alle 5, 4, 9 ehkä jotain, tai niin poispäin, mutta tosi hyvä tarjous, niin mä otin näitä. Mä teen näillä aina raitoja tai vähän sävyttelen hiuksia, sekoitan hoitoaineeseen ja sävyttelen sitten hiuksia aina vähän, koska nuo on hoitoaineita, niin ne ei tee sitten hiuksille pahaa. Ja sitten mä otin samponkin. Tää oli tällainen aika punainen. Ja tää ei sitten ollutkaan tarjouksessa. Mua harmitti vähän, kun mä kotona katsoin, mutta ne oli siinä niin kuin jotenkin samassa. Mä ymmärsin sitten väärin, että tuokin olisi ollut, mutta ei se mitään, ei se nyt ollut kuin ehkä 8 euron. Sitten Patisten kuivasampoota ostin lisää. Tuo on ihan paras kuivasampoo. Ja sitten mitä löytöjä mä teinkään. Tää oli 2 euroa. Ja tää on tällä ihan niinku perus käsilaukku. Ihan täyttä tekonahkaa, mutta kuitenkin niinku ihan hyvä tällään tosiaan tosi perus käsilaukku, että käy hautajaiset ja häät ja kaikki niin. Ja ihania nämä kultaiset yksityiskohdat. Ja eikä siinä vielä kaikki. Mihin mä laittasin näitä? Löysin ruskeana saman.
Ja tää oli tosiaan kans sen 2 euroa. Ja tää ei ole sitten ihan niin monikäyttöinen, mutta jos on sellainen asu, että ruskea sopisi paremmin, niin... Ja mulla on tämän väriset nuo saappaat yhdet, niin toivottavasti sille tulee joskus käyttöä. Ja sitten täällä on ihan muutama tällainen perus. Mä en edes muista, mitä mä ostin, siitä on niin kauan. 3 euroa. Tää oli tällainen musta ihan poolokaulus. Tää oli siellä jo näin varmaan tarjouskopas, mutta tosiaan tällään vähän korkeampi kauluksinen. Luultavasti menee ensi talveksi. Kuten sanoin, se tulee talvi tänäkin vuonna. Sitten oli 4 euron toppi. Mä en silloin vielä tiennyt, että mä löydän Seppälästä noita edullisempia, mutta näitä valkoisia toppejahan menee. Joo, mä tiedän, että se on musta, kun mä nyt sanon. Sitten vielä yksi tällainen, onkohan tää vähän niinku viininpunainen. Tää on maksanut 5 euroa. Ja tää oli ihana tällään taas. Tosi pitkä tällään leijuva paita. Tässä on vähän ehkä 3/4 hihat. Ja helma on ihan tollanen ihan ihana, että tääkin on ehkä vähän syksyinen väri, siksi nää luultavasti olikin siellä tarjouskopas, mutta käyttöä tulee varmasti. Mä tykkään tuosta väristä. Ja tällaiset ostokset oli nyt nämä muualta ostokset. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!